On ollut jotain pieniä vaivoja tämän kilpikätensä kanssa. Hän satutti sen edellisessä ottelussa ja sinne ainakin Granlundkin suuntasi laukauksen. Sitten tulee vasta hyökkäys Pääjärven nopea kuti ja Pääjärvi yllättää Vehasen. Pääjärvi yllättää Vehasen. Näin sen sitten nopeasti tulee, kun sieltä maalintekijä tulee. Hän yllättää Vehasen täydellisesti. Vehanen pudottaa polvilleen ja sinne yläkulmaan menee laukaus ja Ruotsi menee finaalissa 1-0 johtoon Magnus Pääjärvi maalin tekijänä. 7.40, se tuli kuin salama kirkkaalta taivaalta. Ja näin Magnus Pääjärvi, toinen maali tässä turnauksessa ja Ruotsi 1-0 johtoon. Todella hieno kuti aivan yläkulmaan ja siinä on suomalaispelaajan mailakin sen verran. Saattaa olla, että se ottaa vähän jopa kimmoketta siitä Lasse Kukkosen mailasta, mutta niin se vain on, että ylivoiman jälkeen välittömästi Ruotsi menee ottelussa 1-0 johtoon. Suomen ylivoiman jälkeen 1-0 johtoon. No niin, sitten on alettava rakentamaan uusia paikkoja. 2 kertaa kiekko Koivu. Sitten siellä on Pesonen, siellä on Niskala, siellä on Jarkko Immonen. Eli sinne on koottu nyt tämmönen kokonaisuus pelaamaan ylivoimaa. Puoli minuuttia siis erää jäljellä. Erittäin tärkeä aloitusvoitto. Mikko Koivu ottaa sen. Ja sen jälkeen saadaan tilanne aikaan. Vielä ruotsalaispelaaja sulkee kiekon siellä alleen. Ja sitä sitten siellä miehissä kaivetaan. Ja lopulta sitten ruotsalaispelaajat kaimivat sen pois sieltä omalta alueeltaan. Immonen kiekossa. Saa peränsä siinä sitten Rickard Malini. Vielä kertaalleen päästään hyökkäämään. Immonen tulee hyökkäysalueelle. Pistää sinne kiekon Mikko Koivulle. Koivu. Häntä painaa Jimi Eriksson siinä laittaa. Sitten Pesonen pelaa vielä kiekon viivalle. Se tulee Immonen esiin ja Immonen lataa. Ja siellä on 7 sekuntia ennen erän päättymistä. Jarkko Immonen tulee siihen B-pisteen kaarelle ja antaa kanunansa laulaa niin, että se kuuluisa helinä kuuluu jälleen. Ja tuleehan se sieltä vihdoin ja viimein. Ja Viktor Fast on yllätetty. Loistava Jarkko Immosen kuti. Ensin sinne leivotaan Mikko Koivu laitaan. Janne Pesonen siirtää kiekon Jarkko Immoselle. Ja katsokaa kuinka kaasainen mies tulee sieltä esiin. Kylmän viileästi. Kädet eivät tällä miehellä tärise. Valle veto lähtee. Ja siellä lepää. Peli on finaalissa 1-1. Jarkko Immonen hieno maali. Ja mikä parasta, se tulee 7 sekuntia ennen erän päätöstä. Ja Tuomo Ruutu, kukapa muu, on siellä portsarina. Edelleenkin Ossi Väänänen, joka on pelannut pitkää vaihtoa sitten keskialueella. Erittäin kova karvaus. Siinä on karvailsa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon. Sitten painaa perään Pihlström. Pihlström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pihlström loistava syöttö. Ja Petteri Nokelainen iskee Pihlströmin loistopassista 2-1. Pihlström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri Nokelainen räväyttää täällä suomalaiskannattajat pois paikoiltaan. Vielä kerran kiekon siirto. Siinä jälleen loistava karvaus keskialueella. Katsokaa Pihlströmin syöttöä. Pihlström tarjoilee ja sinne naputtaa Nokelainen. Naputtaa yläpörsään niin, että helisee ja Suomi johtaa ottelua 2-1. Olipa makoisa alku, Pihlströmin jalat käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa ei jalkoja ollut ollenkaan, mutta se muuttui. Koivu, joukkueen kapteeni, Mikko oli sillä kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa! Kiekko maalissa! Kiekko maalissa 3. kerran peräkkäin ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä treffeillä sillä nuorella miehellä, joka kyseli, että joko saa pitää kädestä. Mikko Kapanen lyö 3-1. Toinen maali tässä turnauksessa ja Mikko Kapanen lyö 3-1. Katsokaa mitä Fernholm tekee. Voi äiti sentään, kaveri tulee päälle, sitten tulee Komarov, sitten tulee Aaltonen ja sitten tulee PAM ja sitten tulee 3-1 Suomelle. Suomi johtaa 3-1. Oi, ottaako Pärmo? Mutta peliaikaa siis 3.29 vielä jäljellä. Suomella aloituksessa Jarkko Immonen. Ruotsin aloittajaksi Louis Eriksson. Tedenby vaihtaa toiselle puolelle, koska omaa hyvä laukauksen pomppukiekko, jonka jälkeen kiekko riistetään. Granlund tulee punaviivan yli ja pelaa niin kuin pitääkin. Pelaa Pesoselle. Pesonen painaa sinne ja Pesonen lyö loppuniitin. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden. Nyt se on selvä asia. Janne Pesonen iskee Suomelle maailmanmestaruuden.
19 ottelun kolmatta erää jäljellä. Mikään ei tule enää eteen. Kukaan ei tule enää eteen. Janne Pesonen iskee 4-1. 56-41. Mikke Granlund tarjoilee. Janne Pesonen lataa koko voimallaan, koko taidollaan, koko tahdollaan. Harhauttaa Viktor Fastin ja iskee Suomelle 4-1. 3.19 on peliaikaa jäljellä. Tämä on valtaisa joukkue. Tämä on valtaisa joukkue ollut tässä turnauksessa. Ja nyt se alkaa sitten saada sen lopullisen kiitoksen. Sami Lepistö taklataan. Suomi pääsee kuitenkin vasta hyökkäykseen. Poikittaisyöttö Mikko Koivulle. 2,5 minuuttia aikaa. Ruotsi on lannistunut. Mika Pyörä lataa! Se on lopun alkua! Se on lopun alkua! Suomalaiset iskevät 5-1! Ja tämä on nyt sellainen löylytys, kuulkaas ystävät rakkaat! Täällä yrittää Kai Kunnas hypätä kemppuun. Se on sellainen löylytys, että siitä ei parempaa virttä enää voida saada aikaan. Tanssit ovat alkaneet. Katsokaa tätä tanssiriemua. Suomi iskee 5-1. 2.44 peliaikaa jäljellä. On menossa kolmas näytös. Mika Pyörälä 57-16 on menossa kolmas näytös. Tähän ovat suomalaiset tehneet nyt sellaisen libreton, että siellä ei ole sinikeltaisella mitään mahdollisuuksia. Kruunun kurssi romahtaa. Sieltä tulee Pyörälä ja Viktor Fast on todettu myöskin tavalliseksi kuolevaiseksi tässä ottelussa. Nyt saatte nauttia, nyt saatte riemuita. Kaikki on Lajunen. Sieltä tulee sitten seuraavaa tilannetta. Lajunen painaa perään. Vajaa minuutti peliaikaa jäljellä. Pihlström! Tämä on valtaisaa ryöpytystä! Tämä on ryöpytystä! Tämä on isku! Se ei ole isku vyön alle. Se on isku maaliin. Antti Pihlström iskee 6-1. Valtaisaa peliä. Jokainen kuti menee häkkiin. Tämä on ilmiömäinen näytös Suomen leijona miehistöltä 6-1. 56 sekuntia peliaikaa. Miettikää, 6-1 on taululla. Ja sieltä tulee seuraava maali. Lajunen tuo kiekon. Pelaa sinne ja sieltä Pihlström napauttaa kuin konsanana 2008 kisoissa, jolloin Ruotsia vastaan iskettiin oikein toden teolla. Ja sitten alkaa tuuletus myöskin vaihtoaitiossa.